Viime lauantaina STP:n B-juniorit kävivät Korpilahdella kokemassa tämän kauden suurimman mahalaskun. Keväällä Savonlinnassa selkeästi hävinnyt JJKB 2 johti puoliajalla numeroon 5-0. Lopputulos 7-2 ei jätä epäselvää paremmasta joukkueesta. Ainoina maalintekijöinä olivat Antti Karjalainen ja Topi Seppänen. Puhumatta paperit pelimatkalta saa tällä kertaa bussinkuljettaja, joka eksyi vain yhden ainoan kerran, ja aiheutti liikenneruuhkan, jossa Korpilahden molemmat autot joutuivat odottamaan bussin U-käännöstä 3 minuuttia. Kaikki muut olivat pahemmin eksyksissä. Ottelun jälkeen valmennusjohto kieltäytyi tyystin haastattelusta. Hyvin lyhytsanainen oli myöskin yksi joukkueen tunnetuimmista kannattajista, ulkoministeri Alexander Stubb. Herra ulkoministeri, mitä mieltä olitte Esturan otteesta tänään? En kommentoi enkä varsinkaan bullshittia.